Tästä se alkaa autotallin laajennus. Siinä on Arto Mäkelä Toholammilta kaivaa. Nyt vähän pihalle kolua, kun siirretään tuommoinen yksi pensaspuu tuolta eri kohtaan. Täältä pitäisi alkaa kaivaa vesijohtolinjaa ja viemärilinjaa. Ja eilen tuossa kaverin kanssa laitettiin seinää jo osittain nuria. Tähän pitäisi tulla semmonen tallilaajennus. Lämmin tila. Saisi jotakin pystyisi värkkäämään. Lopetan tämän Itartassin suoran uutislähetyksen tähän. Hei!